Miten tämä valo on jotenkin näin outo? Mutta sillä nyt ei ole mitään väliä. Oikeastaan millään ei ole nyt mitään väliä. Mulla ei ehkä olisi oikeastaan niinku aikaa edes alkaa tekemään videoa, mutta tämä on sellainen juttu, mitä mä jotenkin... Mä niinku en halua tehdä tätä asiaa ilman videoa. Mä oon puhunut noista cyclocrossarin kiekoista, ja siellä tosiaan oli se halkeema tuolla Fast Forwardin kiekossa. Ja hirveä homma oli niinku etsiä, että mitä mä... Koska tää on tää just tää esteettinen asia, kun piti olla syvät kiekot ja kaikkea, koska ne on vaan niinku siistit ja niistä ei ole mitään hyötyä eikä semmoista niinku käytännön iloa. Mut mun mielestä se on käytännön ilo, niitä katsellessa tulee niinku hyvä fiilis. Niin se niinku riittää mulle syyks. Mut niinku käyttötarkoituksessa ihan väärät kiekot. Tai melkein väärät kiekot. Semmonen asia, että kuka ajaa nykyään enää vannejarruilla? Ja kun mä en oo seurannut tuota teknologiaa ja noita uudistuksia tässä nyt niinku viime vuosina, varsinkaan maantiepyöräilyn saralla juurikaan, niin onko sielläkin niinku siirrytty pääasiassa levyjarruihin? Niin hirveen vaikea löytää. Ja sit niinku gravelpyörät ja cyclocrossarit, kun ne on niinku... ne on vannejarruilla, eikö siis... levyjarrullisia, niin hirveen vaikea löytää yhtään mitään kiekkoja, mitkä on niinku tubeless ready, tarpeeksi leveet ja vannejarruille. Mutta aina mieluiten ostan tota käytettynä. Nyt ajattelen vähän sellaista ekologisuusjuttua, mutta jos joku käyttää niitä kamoja, niin se on ihan sama, että ostanko minä vai joku muu ne käytetyt ja sitten joku muu ostaa uutta tai minä ostaa uutta. Kuitenkin niin kuin ajatuksena se on kiva ostaa käytetty ja sitten käyttää ne loppuun. Ja sitten niiden käytettyjen kai tarvii murehtia yleensä niin paljon. Että jos mä olisin itse ostanut jotkut tonni hiilikuitukiekot ja sitten ne olisi mennyt paskaksi, niin se olisi varmaan harmittanut enemmän kuin se, että noi parin sadan kiekot meni vähän halki. Mutta löysin tämmöiset alennusmyynnistä vajaa 300 plus postit, yli 300 yhteensä siis, niin Mavicin Xyriumit. Nämä on ne Elite. Mitkä nää muuten edes on? En mä edes tiedä, mitkä nää on. Mut nää ei oo ne kevyimmät. Ne ois ollu vähän kalliimmat ja sit mä en tiedä, oisko ne ollu vähän vähemmän kestävät. Mut tällaset, nää on 19 milliä keskeltä tubeless ready ja mä luulen, että nää on niinku hyvät. Ja mullahan on nyt nastarenkaat ollut tähän asti. Just oisin vaihtanut ne aiemmin pois, mutta kun mä en jaksanut alkaa sit uudestaan noitten vanhojen rikkinäisten vanteiden kanssa rengashommiin, niin odotin näitten saapumista. Tubeless-kikkareet, siis venttiilit on mukana, ja sit tossa tarrassa oli joku tommonen takuuhomma, kai näis, en tiedä mikä toi, kai Mavikeissa on joku takuuhomma. Takuuhomma vielä olemassa. Mut mulla onko tommoset Panaracerin renkaat, hitto muuten, mua oksettaa nyt kun toi pyörä on likainen, mun pitäis toi pakka vaihtaa. Kello on 9 illalla ja nyt pitäis mennä kotiin ja huomen töihin, ja jos on vähän ollut sellaista niinku taas, siis ihan pieniä flunssaoireet tullut takaisin ja mennyt pois ja kävi eilen lenkillä ja en tiedä, kun ajattelin, että huomioon olisi pyöräilypäivä. Mut en tiedä onko. Kun mä asensin, tai siis laitoin rengasta tohon banteen päälle, niin oli ihan varma, että nousee suoraan vaan pumppaamalla, mut voi olla, että pitäis ihan se vaahtosammutin napsauttaa ja tuo kotoa. Sit kun tuo renkaan sanoo, että vanhoi litku, mä en tiedä miksi välillä menee silleen, kun vanhoi litkui, niin liimaa sen renkaan niinku itteensä kiinni, kun sitä puristelee. Monesti maastopyörärenkaat pystyy tälleen nostaa tähän hyllylle. Niin sit se alkaa pitää sitä ilmaa paremmin, mut no ehkä tääkin vähän menee. Tää on taas niinku, tiiätkö, kun joskus onnistuu ja joskus ei. Mä jotenkin nyt taas ei kiinnosta tää yhtään tää hommaa. Ehkä mä oon huomen kipeä ja mä en mitään pyöräile. Ei pystynyt kuvaa kaikkea. Mut varmaan 10 tollaista napsautusta ja sit kun siellä vähän pysyy ilmat, niin raivokas pumppausta vaan. Tää pumppu on niinku, mä en pysty pitää kättä tästä. Tän pidempään se on niin kuuma. Mut mä en tiedä johtuuko se tosta, kun tossa on se tupla hylly. Kun yleensä kun renkaat ne alkaa vähän pitää, niin sit ne ottaa sen ilman ja... Mut nää oli jotenkin aika hankaa. Mut nyt se on siihen. En mä tiedä. Pitäis noin jarrut ja kaikki säätää sit.
No joo, tota, mä nyt laitoin ton pakan tohon paikoilleen. Tuossa se edellisen lenkin, noi hiekat, mitä siellä pakassa oli. Sitten mikä oli positiivinen yllätys, niin... Sori, mä en siis ole mikään show off, tää paitahomma. Tuli vaan niin saakelin kova hiki. Nää käsittääkseni nää on leveämmät vanteet. Mutta aika hauskasti, että etujarru ei tarvinnut säätää ollenkaan. Takajarru pitää vähän säätää, mutta... Ainakin kun on kuluneet palat, niin pysyy paikoillaan. Sitten kun mun mielestä toi ei ehkä halunnut sitä spacerii tonne pakan väliin, toivottavasti noin vaihteet toimii. Ja kaikenlaista raskaammalle välityksellähän toi nyt ei ainakaan viime lenkillä suostunut vaihtaa. Et mä en taas tiedä, tarviiks tota huolenpitoa toi vaihtaja, mutta se on mun mielestä ollut vähän ongelma muutenkin täällä pyörällä. Se ei niinku jaksa vaan. Se jousi vetää sitä. Mun mielestä rajoittimessa kuitenkin on silleen tilaa. En tiedä, mut sit tota, mun pitää jossain vaiheessa ottaa sit vähän sellaista niinku parempaa kuvaa. Katsotaan, siis kiekot on kevyemmät, leveämmät, tubeless ready, eli varmemmat niinku toivottavasti. Mut sit toi niinku ulkonäkökysymys, et on niinku oikeastaan upgrade joka tavalla, paitsi sit se on kuitenkin downgrade, jos se ei oo fiilistä. Piti lähteä sinne lenkille nytte. Taas muista mihin tää on jäänyt ja sit mä en myöskään tiedä koska mä kerkeen editoida nää videot. Tää on varmaan lyhyt video ja tässä ei nyt varmaan taas päätä eikä häntää tässäkään videossa. Sit on se hiekkatielenkki. Kerkeeks mä editoida tän ensin, koska tää olisi nopee. Tässä on nyt vähän kaikkea menoa taas nyt niinku tulossa. Yksi suurimpia mysteereitä pyörähuollossa on toi 11 pakat, kun maantie 11 pakka maantiel ja maastos on vissiin eri levyinen. Ja onko se silleen, että maantie 11 toi vapaarattaa runko on pidempi. Mut sit taas toi 11.42 pakka, et onko se niinku MTB-mitotuksella. Et kun mä en oo ihan varma, toimiks noi vaihteet nyt vähän huonosti sen takia, että siellä on ehkä hiekkaa välissä hitosti edelleen. Vaikka se on pinnalta pyyhitty, vai sit sen takia, että siellä ei sitä spaceria toi ehkä vähän klappaa, niinku ihan vähän toi takapakka, kun mä olin kattovina, että se kiristyis kunnon, mut en tiedä, mä laitan se spacerin sinne taakse ja koitan saada vaihteet kuntoon ja lähden sit menee. Moikka! Mutta on tosi jotenkin niinku virkistävä kokemus se, että eilen olin sit loppujen lopuksi saanut nää renkaat paikoille ja ajoin kotiin täällä pyörällä, niin tota aamulla kun menin puristelemaan pyörän renkaat, niin oli ilmat, on toi nyt niinku vähän löystynyt, mut oli ilmat edelleen sisällä. Varmaan iso kysymys taas, että miksei ole pyörätelinettä, koska se on tuolla liian hankalassa paikassa ja täällä on liikaa pyöriä, liikaa kaikkea kamaa ja muutakin täällä. Ja tämähän on taas niinku mistään ei tule mitään, mutta se on semmonen luovas kaaukses eläminen. Se on hyvä homma omalla tavallaan. Saa paljon aikaa kaikkiin sellaisia erikoisia juttuja, mistä ei välttämättä ole mitään hyötyä silleen, mutta onhan se kiva, että tulee kaikkea taidetta syntyy. Jakoavainta, tai siis on jakoavain, mutta se on jossain. En tiedä missä, niin sen takia papukaijapihdit. If it ain't broke, why fix it? Siis broken, yeah. Ei broke. Tämmönen pikku kakkakikkare pitäis tonne väliin laittaa, niin sitten on homma mintis. Ja varmaan mielenkiintoisen näköistä asennus, jos kamera ei kuvaa mihinkään, mitä oikeasti tapahtuu. Mut se on sellainen juttu, että toi jalustakin on jossain hankalassa paikassa, niin toi kamera on penkin päällä. Yeah! Perinteinen toivomus taas, voi kun ei humisis hirveästi ääni. Mitähän huomioit mä teen tässä jo? Siis ensinnäkin, mä jotenkin ärsytti eilen, kun mä vaihoin noin. Tai saan noin kiekot tän alle ja katsoin sitä pyörää, niin tuli sellainen olo. Meni fiilis kokonaan, koko laji. Logot ei pyöri. Ja siis logot ei pyöri tarkoittaa sitä, että ei ole syvät tai suht syvät kiekot, missä osat logot. Ja sit kun niitä katsoo, niin tulee sellainen ajofiilis. Ja sit on muutenkin tää syklokrossari on tosi erituntunen kuin maantiepyörä. Saatikka sit maastopyörä, mut mä en tiedä nostiks nää renkaat vielä tota keskiöön. Mut joka tapauksessa tää on jotenkin se niinku kaarteeseen ajaminen ei oo yhtään silleen luontevan tuntusta. Varmaan tottumuskysymyskin osittain. Sit tällaiset pulleet renkaat vielä nostaa pyörää vähän. Ne on 35 milliä lukee noissa renkaissa, niin onhan noin silti aika tommoset pallurat.
vanteilla. Mukaan se 19 milli on parempi kuin esimerkiksi 15. Hauska kontrasti. En mä tiedä, voiko sanoa, että edelleen ihmetyttää. Tavallaan se niinku ajatuksellisesti ihmetyttää, vaikka kyllä mä tiedän, että asia on näin. Mutta ylläs tunturi. Rinteet on vielä auki tän viikkoon. Nyt on torstai. Peipot laulaa. Tai ei ne nyt laula, mutta on laulanut. Ja tää vaan kesäpyöräillään. Ja siellä se huoltotie. Mun mielestä se on tuo siirtymäreitti, menee sitä huoltotietä mukaan. Niin siellä se odottaa urheet yrittäjäänsä. Cyclocross. Se on hyvä, kun tännekin pitää tulla kevyemmällä vaihteella täällä pyörällä. Miten tuo huoltotie onnistuu? Se onnistuu murjomalla. Sitten on kilsoja ja nousumetrejä hyvin alla. Niin ei mitään hätää, mutta se on varmaan kesäkuussa sit vasta. Se homma. Kuka nämä lasitkin aina sotkee? Unohdin tehdä tuossa ulkoon tuon spiikin. Kun se oli tuttu ja mun piti siinä kuvaa tuota pyörää, mutta mä kuvasin tuossa käytävässä vähän. Yksi asia, minkä mä unohin sanoa jossain vaiheessa, niin tehdä tuon vapaaratas äänitestin. Ja, no se nyt on tuolla se pyörä, mutta sitten onhan ihan ääneton tuo vapaaratas. Eikä silläkään ole sinänsä mitään väliä, paitsi sen fiiliksen kannalta. Mulla oli ne, jos Paulus katsoo tätä, niin mitkä navat niissä oli niissä kuitukiekoissa, mitkä sä kasasit silloin joskus. Niissä oli jotenkin tosi kiva ääni. Ja tietysti varmaan niin kuin resonoisit sen vanteen kanssa myös se, jotenkin se niin kuin vapaaratta ääni. Että jos silläkään nyt on mitään väliä, mun mielestä aina kiinnostaa kuitenkin. Ihan yhtä tyhjän kanssa sekin on. Mutta toi ulkonäkökysymys, koska siis sillähän ei ole niin kuin, tavallaan, kun sä pyörität niitä kampia ja pidät tangosta kiinni, niin sillähän ei ole mitään väliä. Mutta mä en vaan maha sille mitään. Että on jotenkin niin ankeen näköinen toi pyörä nyt, kun on tottunut noihin syvempiin kiekkoihin. Ja sit noista toi sininen jotenkin vielä, mä en tiedä miksi, onko siinä pyörässäkään sinistä, mutta jotenkin se sopi siihen. Ja näin. Sille ei pitäisi olla mitään väliä. Mut silti sillä on väliä. Mut siis mä oon nyt ajanut joku reilu 50 kilsaa noilla kiekoilla ja ilmat pysyy sisällä ja ne pyörii ja ne on varmaan aika kevyetkin. En mä tiedä, onko sillä mitään väliä. Mä luin jostain, paljon ne painaa. Vaikutti kevyeltä. Et ihan niinku kelpo hommat. Ja kyllä, kyllä tästä niinku seikkailua vielä tulee. Ja sitten itse asiassa vappuhan on tulossa. Ja vappusatane olisi nyt niinku työ alla. Joo, se on työn alla. Ja sitten työn alla on tuo editointi kanssa tosiaan. Koska mä kerkeen näin. Kun mulla tulee niinku 3 videoa. Tai siis sit kun ne vanhatkin on vielä tekemättä jostain viime vuodelta muutamat videot, mitkä on halunnut julkaista. Mut kai nää joku tässä editoi joskus. Ja ettehän te tiedä, vaikka ne mua itse ärsyttää, jos niinku haluaisi saada mahdollisimman pian ulos. Mutta eihän kukaan tiedä, kauan ne on tuolla niinku kansios. Heippa.